Käy jo. Hyvää huomenta kaikille. Tänään on kolmas päivä Lontoossa ja me ollaan aikaisin lähty tänään liikenteeseen. Ja tällä hetkellä me ollaan täällä seurassa. Ai nytkö mä sakas? Joo. Täällä Buckinghamin palatsin luona tultiin tänne vähän katselemaan ja hengailemaan ottaa kuvia. Ja yllättävää, että täälläkin on ihmisiä aika paljon. Ja poliiseja. Täällä on hyvässä järjestyksessä tää meno. Täällä ei saa pysähtyä mihinkään, vaan pitää vaan reippaasti koko ajan kävellä eteenpäin. Mihin nää poliisit? Niin, että liikkuu. We are moving. No niin, kamera käy jo. Ai se käy, oota. Joo, siis nyt ollaan Buckinghamin palatsissa edessä. Täällä tämä on kuningatar Victor, anteeksi, siis alusta. Täällä ollaan nyt Buckinghamin palatsilla ja täällä alkaa kohta toi vahdinvaihtojuttu. Ja tässä tämä rakennus on 1600-luvulla rakennettu, kun kuningas Englannin kuningas Jaakko ensimmäinen istutti nykyisen palatsin paikalle 1600-luvulla Mulberry Foot. Joo. 52 makuuhuonetta, 188 makuuhuonetta henkilökunnalla, 92 toimistoa, 78 kylpyhuonetta. Ja tää on niinku laajennettu 1847. Tämä on siis Elisabetin virallinen asuinpaikka, mutta tuskin täällä nyt paikalla on. Mitäs muuta te haluatte tietää? Mun mielestä tässä oli aika kattava tämmönen tietoisku jo kyllä. Ja tuolla taustalla yläviistossa jossain on Victoria Memorial, eli tämmönen kuningatar Victorialle tehty muistopatsas, joka on 1911 rakennettu tai veistetty. Siinä vallitsee tämmönen merellinen teema. Joo, tässä olisi oikeasti vettä tässä altaassa, mutta ei siinä nyt ole. Miksei siinä nyt ole? No, nyt on talvi. On kyllä talvi. Talvi plus 18, aurinko paistaa, tuntuu plus 40. Joo, niin. Mä pelottan, että mä astun jonkun kulun päälle. Täällä on joku miljoona näin. No niin siis, se vanginvaihto ei ollut meidän silmiin mikään kovin ihmeellinen, koska meillä ei ollut mitään hirveän hyvää paikkaa siinä. Me ei nähty, mitä siellä palatsin tai siellä linnan sisäpihalla tapahtui. Mutta nyt me mennään katsoa jotain hevosjuttua tonne johonkin. En tiedä mille. Me ollaan täällä kyllä Uberin kyydissä menossa johonkin, mikä sen museon nimi oli? Tate Modern Museum. Mitä tää taideteos kuvastaa? Tää on niinku kukkia ja semmonen aurinkoinen päivä kesällä. Tämä tässä. Okei, no voiko se vähän tarkentaa vielä, että mitä tässä niinku on kaikkea? Siellä on minä ja kukkia hienolla. Tässä myös vieressä löytyy myöskin toinen teos, eli siellä on lintuja pimeällä. Se on tämän taideteoksen nimi. Kyllä. Tää on kyllä. Verse in the dark. Verse in the dark, okei. Eri värisiä lintuja. Hienoa työtä. Joo. Voidaan mennä seuraavaan kohteeseen.
pääset kiipeen alas tosta noita hiljaa. Nyt ollaan päästy Sannin seuraavan taideteoksen luokse. Kerro. Tässä ihan siis tuolta Parkanon K-marketin takapihalta niin kävin keräysroskiksesta tämmöistä erilaista tavaraa. Siinä on kuormalavaa, mattoa, tämmöisiä rakennusjätteitä. Niin kävin hakemassa semmoiset ja kokosin ne tähän tämmöiseen hankalaan muotoon. Ja siinä se on nyt täällä. Ja tää muoto jotenkin niin kuutio. Joo. Sillä lailla. Jatketaan. Täältä. Siinä vanhat teittirullat laitettu kasaan. Kasalle. Meidän museoreissu, tai toi museo on nyt nähty. Ja mun mielestä oli tosi jännä, mitä näitte, niin siellä just näin valkoisia papereita seinillä vaan ja tämmöistä näin. Mutta ei ollut vaan ne oli taidetta. Ne oli Sannin hienoja, pimeästä ehkä hohtavia taideteoksia. Mut siis joo, me mennään nyt tohon Starbucksiin hakemaan vähän jotain päiväkahvia. Ja sit sen jälkeen meidän kulttuuripäivä jatkuu, mennään Primarkiin. Niin kuin Sanni sanoi, niin Primark ei ole kauppa, vaan se on nähtävyys. Mä perun sanani. Mikä se on? Elämys. Elämys, joo. Se ei ole kauppa. Tänään mun nimeni on Sally. Hän on Kate. Vaikeena. Who are you? Kuka sä on? I am... Caroline. Caroline. Hello, pitkästä aikaa. Mä en oo kuvannutkaan tässä muutamaan tuntiin. Me oltiin Primarkissa. En tiedä kauan meillä meni siellä, mutta nyt meillä on tunti aikaa olla meidän seuraavassa kohteessa, joten nyt on vähän kiire. Mutta joo, mä päivittelen sitä, kun mä ehdin vähän paljon.